Tervetuloa pienen maailmanmatkaajan seuraan. Ennen kuin ryhdyt tutkimaan maailmaa, tarvitset passin. Napsauta tästä, jos haluat käyttää tätä passia. Tai tästä, jos haluat uuden passin. Tervetuloa omaan huoneeseesi. Napsauta junaa, jos haluat lähteä tutustumiskäynnille. Tervetuloa kyytiin. Omassa huoneessasi on kaikenlaista jännää. Napsauta vain sivuseiniä, niin pääset kiertelemään siellä. Aina kun näet tämän matkalaukun, voit avata sen halutessasi tulostaa, kopioida tai saada hyödyllisiä ohjeita. Napsauta pöytää, jos haluat katsoa pelejä tarkemmin, tai napsauta maavalikkoa. Siinä on aakkosjärjestyksessä liput, joista voit valita matkasi määränpään. Kun haluat lopettaa, napsauta ovessa olevaa uloskylttiä. Huoneen tällä puolen voit katsoa televisiosta mitä hämmästyttävimpiä videoita, sekä tutkia passiasi tai tarrakirjaasi, joita voit täydentää matkojasi aikana. Huoneesi ilmoitustaululle voit kerätä matkoilla lähettämiäsi postikortteja. Hakemistosta voit etsiä maita, maanosia ja kuuluisia paikkoja, joihin haluaisit tutustua. Oman maailman karttasi kautta pääset hetkessä mihin tahansa maailmankolkkaan. Muista myös etsiä minut aina, kun tarvitset apua. Matkalaukku. Kun matkustat maailmalla, pidä silmällä sukellusveneitä merellä ja maalla liikkuessasi raketteja, sillä niitä napsauttamalla pääset mitä ihmeellisimmille tutkimusretkille. Aina kun näet tämän näköisen laivan tai tämän näköisen lentokoneen, voit valmistautua matkaan. Valitse haluamasi määränpää, niin pääset lähtemään.
kaikista uusista matkoista, jotka teet, saat merkinnän passiisi. Napsauta tästä, jos haluat tutkia passiasi. Jos teet kaikki 19 matkaa, saat maailmanmatkaajan kunniakirjan. Aina kun näet postimerkkikuvakkeen, voit lähettää kortin. Kun napsautat postimerkkiä, kortti tulee näkyviin. Kirjoita siihen haluamasi nimi ja osoite, tai valitse nimi tästä luettelosta. Kirjoita korttiin terveiset ja lähetä se napsauttamalla lähetä painiketta. Kaikki lähettämäsi kortit kulkeutuvat huoneesi ilmoitustaululle. Aina kun näet tällaisen kuvakkeen, voit kerätä tarran. Kun napsautat kuvaketta, tarra siirtyy tarrakirjaasi. Yritä kerätä kaikki 30 tarraa eri puolilta maailmaa. Maailmalla matkatessasi opit ja näet monia mielenkiintoisia asioita. Aina kun kohdistin näyttää tältä, voit odottaa jotakin tapahtuvan. Pääset takaisin maailmankartalle, kun napsautat tietoruudun ulkopuolelle. Paikat-vivulla saat näkyviin tarkemman paikan nimi-ikkunan. Napsauta vipua ja siirrä ikkunaa hiirellä. Näet ikkunan suurennettuna, kun napsautat uudestaan paikat-vipua. Napsauta punaista paikan nimeä, niin saat lisätietoa. Kun napsautat paikat-vipua kolmannen kerran, suurennusikkuna katoaa. Näin liikut kartalla. Napsauta ruudun sitä sivua, mihin haluat siirtyä maailmankartalla. Napsauta takaisin painiketta, jos haluat palata paikkaan, jossa olit viimeksi. Tällä maailmankarttapainikkeella saat näkyviin kartan, josta näet, missä olet. Sen kautta pääset myös nopeasti paikkaan, johon haluat tutustua seuraavaksi. Napsauta oma huonepainiketta, kun haluat palata huoneeseesi. Valinnat. Ohjeita vanhemmille. Haluatko varmasti poistaa nimen? Ääriviivakartat. Teknisiä ohjeita.
Hakemisto. Passi. Maailman matkat. Voit kerätä passiisi 19 lento- ja laivamatkaa. Kun olet kerännyt kaikki 19 matkaa, sinusta tulee maailman matkaaja. Tämän videon näet vasta, kun olet etsinyt sukellusveneen Intian valtamerestä. Dum di dum di dum. Wah wah. Minkä pelin haluat pelata? Maavalikko. Jääkarhu. Jääkarhuja asuu Pohjois-Navan alueella. Leveillä tassuilla ne pyydystävät kaloja ja hylkeitä jään aukoista.
Lapintiira. Lapintiira on muuttolintu. Se lentää joka vuosi pohjoisnavalta, lähes etelänavalle ja takaisin. Siis pidempään kuin mikään muu lintu. Hylje. Hylkeitä asuu kaikkialla Arktiksessa. Ne liikkuvat enimmäkseen vedessä kaloja saalistaen, mutta nousevat rantaan lisääntymään. Pohjoisnapa. Pohjoisnapa on maapallon pohjoisin kohta. Se on pohjoisessa jäämeressä alueella, joka on aina jäässä. Pohjoinen jäämeri. Pohjoinen jäämeri on maailman valtameristä pienin ja matalin. Sen vesi on niin kylmää, että se jäätyy usein. Laivaväylät pidetään tarvittaessa auki jäänmurtajalla. Pohjoisen jäämeren hyytävässä kylmässä elää mielenkiintoisia nisäkkäitä. Hylkeet ja mursut liikkuvat jäällä kömpelösti, pinnan alla sen sijaan ui ketterästi ravinnonhaussa kummallisen näköisiä sarvivalaita, joilla on pitkä, kierteinen syöksyhammas. Kauniit maitovalaat uiskentelevat leikkisästi parvena ja ääntelevät kimakasti toisilleen pinnan alla. Maitovalaiden ja kaikkien merinisäkkäiden on noustava pintaan hengittämään, ennen kuin ne sukeltavat taas takaisin meren jäätyviin syvyyksiin. Paikat. Etelä. Miekkavalas. Miekkavalaat uivat ja saalistavat usein parvina. Ne ovat merten nopeimmat nisäkkäät. Nisäkäs. Nisäkäs on tasalämpöinen selkärankainen. Monilla nisäkkäillä on turkki ja ne synnyttävät poikasensa. Eurooppa. Eurooppa on maailman toiseksi pienin maanosa. Euroopassa on 48 maata. Niiden monissa kauniissa vanhoissa kaupungeissa käy paljon matkailijoita. Maanosa. Maanosat ovat isoja maa-alueita. Aasia ja Pohjois-Amerikka ovat maanosia. Maanosassa voi olla useita maita. Itä. Pohjoinen jäämeri. Valtameri. Valtamereksi sanotaan maanosien välisiä isoja meriä. Niistä suurin on Tyyni-valtameri, eli Tyynimeri. Saamelaiset. Saamelaiset eli lappalaiset asuvat Suomen, Norjan, Ruotsin ja Venäjän Lapissa. Monet elättävät itsensä poronhoidolla. Naali. Naalille eli napaketulle kasvaa paksu valkoinen talviturkki, joka pitää sen lämpimänä. Sillä on karvoja jopa käpälien pohjissa. Paikat. Norja. Norja on vuoristoinen maa, jossa on lukuisia vuoristojärviä. Norjassa kasvaa myös runsaasti havumetsää. Maan rannikolla on satoja jyrkkäreunaisia merenlahtia, vuonoja. Rannikko. Rannikko on alue, jossa meri ja maa kohtaavat. Rannikolla voi olla esimerkiksi kalliota tai hiekkarantaa. Vuono. Vuono on kapea ja syvä merenlahti rannikolla.
Yleensä vuonon rinteet ovat jyrkät. Oslo on Norjan pääkaupunki. Tämä matka kestää 5 tuntia. Suomi. Suomi on pohjoisin maa Euroopassa. 2/3 maan pinta-alasta on metsää. Suomi onkin suuri puutavaran ja paperin tuottaja. Matkailijoita kiinnostavat Lapin saamelaiset ja Järvi-Suomen kauniit maisemat. Helsinki on Suomen pääkaupunki. Tämä matka kestää 7 tuntia. Venäjä. Venäjä on maailman suurin maa. Valtaosa venäläisistä asuu maan länsiosassa. Aasian puolelle ulottuva itäinen Siperia on hyvin harvaan asuttua. Moskova on Venäjän pääkaupunki. Etäisyys. Tämä matka kestää 8 kuukautta. Tämä matka kestää 8,5 tuntia. Tämä matka kestää 76 tuntia. Länsi. Paikat. Ruotsi. Ruotsi on pohjoismaista suurin. Se sijaitsee Suomen länsipuolella, mutta ulottuu etelämmäksi. Yli puolet Ruotsin pinta-alasta on metsää. Ruotsi onkin merkittävä puutavaran tuottaja. Puutavara. Puutavara tarkoittaa tukkeja, hirsiä, lautoja ja muita puita, joista tehdään esimerkiksi paperia ja huonekaluja. Tämä matka kestää 5 tuntia. Tukholma on Ruotsin pääkaupunki. Länsi. Siperian haski. Siperian haski on vahva ja älykäs koira. Sen voi opettaa vetämään rekeä valjakossa. Mursu. Mursu elää arktisen hyytävän kylmissä oloissa. Ihon alla on suojana paksu rasvakerros, joka pitää mursun lämpimänä. Arktis. Arktis tarkoittaa pohjoisnapaa ympäröiviä maa- ja merialueita. Siellä on hyvin kylmä kautta vuoden. Grönlanti. Tanskalle kuuluva Grönlanti on maailman suurin saari. Grönlannissa on hyvin kylmää ja suuri osa maan pinta-alasta on jatkuvasti jään ja lumen peitossa. Gotthorp on Grönlannin pääkaupunki. Tämä matka kestää 11 tuntia. Paikat. Islanti. Islanti on Euroopan 2. suurin saari. Maassa on paljon tulivuoria, geysireitä ja kuumia lähteitä, joiden vettä islantilaiset käyttävät lämmitykseen. Tulivuori. Tulivuori on vuori, joka syntyy, kun maan sisältä syöksyy esiin kuumaa, nestemäistä kiviainesta. Geysir. Geysir on lähde, josta suihkuaa ilmaan kuumaa vettä ja höyryä.
Vesi lämpiää maan alla kuumissa kivikerroksissa. Lähde. Lähde on paikka, missä maasta pulppuaa esiin vettä. Joskus maanalainen lämpö kuumentaa lähteen veden. Reykjavík on Islannin pääkaupunki. Tämä matka kestää 5 tuntia. Etelä. Ryhävalas. Ryhävalas uuras laulaa veden alla houkutellakseen naaraita luokseen. Jokaisella valalla on oma laulunsa. Lunni. Lunnit ovat taitavia uimareita. Niitä näkyy usein Kanadan rannikolla. Siellä ne sukeltavat mereen ja pyydystävät kaloja. Majava. Majavat pystyvät kaatamaan puun, jyrsimällä sitä hampaillaan. Puiden oksista ne rakentavat jokiin patoja. Pato. Pato on joen poikki rakennettu muuri, jolla veden virtausta voidaan säädellä. Majakka. Majakka on korkea torni, jonka kirkas vilkkuvalo näkyy kauas merelle päivin ja öin. Valo varoittaa laivoja vaarallisista kareista ja rantakallioista. Montreal. Montrealissa on satoja kirkkoja. Se on Kanadan suurin kaupunki. Siellä puhutaan ranskaa ja englantia. Lähetä postikortti. Kanada. Kanada on Pohjois-Amerikan suurin maa. Isoimmat kaupungit ovat maan eteläosassa. Pohjoisessa on metsää ja tundraa. Pohjois-Amerikka. Pohjois-Amerikka on maanosa, johon kuuluu 3 maata. Kanada, Yhdysvallat ja Meksiko. Tundra. Tundra on pohjoisessa metsänrajan pohjoispuolella oleva puuton alue, jossa maa on usein paksussa lumessa.
Ottawa on Kanadan pääkaupunki. Etäisyys. Tämä matka kestää 5 kuukautta. Tämä matka kestää 5 tuntia. Tämä matka kestää 46 tuntia. Paikat. Maine. Mainen pohjoisosan mäkisissä metsissä on hirviä ja karhuja. Etelän kallioisen rannikon vesistä pyydystetään isoja hummereita. Augusta on Mainen osavaltion pääkaupunki. Yhdysvallat. Yhdysvallat, USA, on 50 osavaltion muodostava liittovaltio. Luonto on hyvin vaihtelevaa. Maassa on sekä vuoristoa, tasankoa että aavikkoa. Osavaltio. Osavaltio on liittovaltion osa. Se ei ole itsenäinen valtio, vaan maan hallinnollinen osa. Washington on Yhdysvaltojen pääkaupunki. Etäisyys. Tämä matka kestää 6 kuukautta. Tämä matka kestää 6 tuntia. Tämä matka kestää 53 tuntia. Pohjoinen. Länsi. Inuitit. Inuitit, eli eskimot, asuvat Pohjois-Amerikan kylmillä arktisilla alueilla. Jotkut heistä elävät metsästyksellä ja kalastuksella, kuten esi-isänsä. Haahka. Haahkat rakentavat pesänsä maahan. Emo vuoraa pesän höyhenillä, jotta siitä tulee lämmin ja mukavan pehmeä. Myskihärkä. Myskihärkä laiduntaa Pohjois-Amerikan kylmällä tundralla. Pitkä ja tuuhea turkki pitää sen lämpimällä talven pakkasissa. Paikat. Etelä. Ratsupoliisi. Kanadassa on kuuluisia ratsupoliiseja. He käyttävät komeaa punaista virkapukuaan paraateissa ja muissa juhlatilaisuuksissa. Karibu. Peuraa sanotaan Kanadassa ja Alaskassa karibuksi. Uudokset eli hirvaat kallistelevat sarviaan yhteen, kun ne ottavat toisistaan mittaa rykimä- eli kiima-aikana. Laskettelu. Kalliovuorilla käy paljon laskettelijoita.
sillä rinteillä on talvisin paksulti lunta. Myös hiihto on suosittua. Toteemipaalu. Pohjois-Amerikan alkuasukkaat, intiaanit, vestivät toteemipaaluja sukujen muistomerkeiksi. Toteemipaalun eläimet ja henget kertovat suvun historiasta. Muistomerkki. Muistomerkki on rakennus tai patsas, joka on pystytetty jonkun tärkeän henkilön tai tapahtuman muistoksi. Pesukarhu. Pesukarhuja on vain Pohjois-Amerikassa. Pesukarhu nukkuu päivällä ja saalistaa yöllä ravinnokseen etanoita ja muita pieniä eläimiä. Paikat. Länsi. Tyyni-valtameri. Tyynimeri on syvin ja suurin valtameri. Se ulottuu lähes puolikierrosta maapallon ympäri. Tyynessä meressä on tuhansia saaria. Tyynimeri on suurin valtameri ja muun muassa mahtavan kokoisten paholaisrauskujen koti. Pimeän merenpohjan haudat ovat maapallon syvimpiä kohtia. Näiden vesien tutkiminen on merenalaisten maanjäristysten vuoksi erittäin vaarallista. Syvällä merenpohjassa elää myös isoja putkimatoja, jotka asustavat ryhminä korkeiden, myrkyllisiä kaasuja päästävien tuliperäisten kumpujen lähistöllä. Mitä lähemmäs pintaa noustaan, sitä enemmän siellä on valoa ja myös elämää. Hirvi. Hirvi on Suomen metsien suurin eläin. Se pystyy kahlaamaan lumessa ja soilla, koska sillä on pitkät jalat ja leveät sorkat. Harmaa karhu. Harmaa karhu eli grizzly pystyy tappamaan isojakin eläimiä, mutta enimmäkseen se on kuitenkin kalan syöjä. Paikat. Paikat. Alaska. Alaska on Yhdysvaltojen suurin ja kylmin osavaltio. Yhdysvallat osti Alaskan Venäjältä vuonna 1867. Juneau on Alaskan osavaltion pääkaupunki. Pohjoinen. Tunturipöllö. Tunturipöllö asuu Arktiksessa. Se on valkoinen, joten saaliseläinten on vaikea huomata sitä lumessa. Ahma. Ahma on hurja petoeläin. Se on pieni, mutta pystyy tappamaan jopa poron kokoisia eläimiä. Paikat.
Tervetuloa maailmanmatkaajan merilinjalle! Matkasi kesti 8 päivää. Tervetuloa Yhdysvaltoihin! Passisi on leimattu. Voit kerätä passiisi 19 lento- ja laivamatkaa. Kun olet kerännyt kaikki 19 matkaa, sinusta tulee maailman matkaaja. Valkoinen talo. Valkoinen talo on Yhdysvaltojen pääkaupungissa Washingtonissa. Talossa asuu Yhdysvaltojen presidentti. Lähetä postikortti. Vapauden patsas. Vapauden patsas on New Yorkin satamassa. Patsaan sisällä on portaat, joita pitkin voi kiivetä kruunuun katsomaan näkymiä pienistä ikkunoista. Niagaran putoukset. Niagaran putoukset ovat Kanadan ja Yhdysvaltojen välisellä rajalla. Niitä on useita. Ne ovat maailman suurimpia vesiputouksia. Raja. Raja on läänejä osavaltioita ja maita toisistaan erottava linja kartassa tai maastossa. Puuvilla. Yhdysvaltojen eteläosan lämmin ja kostea ilmasto on ihanteellinen puuvillakasvin viljelyyn. Kasvien pehmeistä karvoista kehrätään lankaa, josta kudotaan kangasta. Sargassomeri. Sargassomeri on tyynenveden alue Atlantissa. Merivirrat tuovat sinne leviä ja sinne ui joka vuosi miljoonia ankeriaita kutemaan. Syvällä Atlantin valtameressä asuu aivan ihmeellisiä eläimiä, jotka pyydystävät ravintoa mitä erikoisimmilla tempuilla. Tämä oudon näköinen merikrotti houkuttelee pikkukaloja suuhunsa valoelimensä avulla.
Kun pelikaaniankerias avaa kitänsä ammolleen, se pystyy nielemään 2 kertaa itseään isompia otuksia. Värttinäkala ui pohjan tuntumassa ja pysähtyy välillä pälyilemään ravintoa. Tämä eriskummallinen kala ikään kuin seisoo eviensä varassa vaaniessaan saaliseläimiä meren pohjassa. Avaruuteen matkustamalla pääsemme katsomaan tarkemmin kuuta, tähtiä ja aurinkokuntamme planeettoja. Avaruudesta käsin tutkijat saavat paljon tietoa siitä, miten maapallo muodostui miljoonia vuosia sitten. Erikoissatelliitit lähettävät kuvia maapallon sään muutoksista ja välittävät sanomia maanosasta toiseen. Meidän maailmamme on vain pieni pyöreä planeetta, joka on osa valtavaa tutkimatonta maailmankaikkeutta. Paikat. New York. New Yorkin osavaltio ulottuu lännestä Niagaran putouksilta itään Atlantin valtamerelle. New York City oli aikoinaan Yhdysvaltojen pääkaupunki. New Yorkin osavaltio ulottuu lännestä Pääkaupunki. Pääkaupunki on kaupunki, jossa maan hallitus toimii. Se on siten maan tärkein kaupunki. Albany on New Yorkin osavaltion pääkaupunki. New Hampshire. New Hampshireissa on paljon korkeahkoja vuoria, joilla tuulee etenkin talvella kovasti. Mount Washington on osavaltion korkein vuori ja yksi maailman tuulisimmista paikoista. Concord on New Hampshiren osavaltion pääkaupunki. Massachusetts. Massachusettsin osavaltio on Yhdysvaltojen itärannikolla. Cape Codin kauniilla niemellä on sieviä pikkukaupunkeja. Boston on Massachusettsin osavaltion pääkaupunki. Rhode Island. Rhode Island on Yhdysvaltojen pienin osavaltio. Se on Atlantin valtameren rannikolla, joten siellä kalastetaan ja meneillään paljon. Providence on Rhode Islandin osavaltion pääkaupunki. Vermont. Vermontissa kasvaa paljon vaahteroita. Syksyllä Vermonttiin tulee matkailijoita ihastelemaan ruskan väriä. Silloin puiden lehdet ovat kauniin keltaisia ja punaisia. Montpelier on Vermontin osavaltion pääkaupunki. Connecticut. Connecticut on Yhdysvaltojen pienimpiä osavaltioita. Hartfordin lähellä on dinosauruspuisto, jossa voi nähdä oikeita dinosaurusten jälkiä. Hartford on Connecticutin osavaltion pääkaupunki. New Jersey. New Jerseyn pohjois- ja itäosassa on paljon kaupunkeja. Etelässä ja lännessä asutusta on vähemmän. Siellä on isoja mäntymetsiä ja kukkuloilla hevostiloja. Trenton on New Jerseyn osavaltion pääkaupunki. Delaware. Delaware on Yhdysvaltojen toiseksi pienin osavaltio Rhode Islandin jälkeen. Delawareissa otettiin käyttöön Yhdysvaltojen ensimmäinen höyryjuna. Delaware on Delawaren osavaltion pääkaupunki. Maryland. Maryland on Yhdysvaltojen itärannikolla. Suuri lahti jakaa osavaltion miltei kahtia. Lahdesta pyydetään kalaa ja rapuja. Lahti. Lahti on järvestä tai merestä rantaan työntyvä uloke. Etenkin merenlahtia käytetään satamana. Annapolis on Marylandin osavaltion pääkaupunki. Pennsylvania. Pennsylvanian osavaltio on Yhdysvaltojen itäosassa. Yhdysvallat julistautui itsenäiseksi Philadelphian kaupungissa vuonna 1776. Itsenäisyys. Maa on itsenäinen, kun sitä johtaa oma hallitus ja kun se saa itse säätää omat lakinsa. Harrisburg on Pennsylvanian osavaltion pääkaupunki. Virginia. Virginian osavaltiossa on lännessä vuoria ja idässä tasankoa. 8 Yhdysvaltojen presidenttiä on syntynyt Virginiassa. Tasanko. Tasanko on laaja, tasainen maa-alue, jossa ei juuri ole puita tai pensaita. Usein tasangoilla kasvaa ruohoa. Richmond
on Virginian osavaltion pääkaupunki. Länsi-Virginia. Länsi-Virginia on Yhdysvaltojen itäosassa. Osavaltio on pohjoisessa niin kapea, että Weirtonin pikkukaupunki ulottuu sen rajalta toiselle. Charleston on Länsi-Virginian osavaltion pääkaupunki. Kentucky. Kentuckyssä kasvaa niittynurmikkaa, joka värjää maaseudun maiseman paikoin kauniin sinertäväksi. Frankfurt on Kentuckyn osavaltion pääkaupunki. Michigan. Michiganin osavaltio on isojen järvien rannoilla. Nämä viisi suurta järveä ovat Pohjois-Amerikassa Yhdysvaltojen ja Kanadan välissä. Lansing on Michiganin osavaltion pääkaupunki. Ohio. Ohiossa on monta isoa kaupunkia. Cincinnatiin perustettiin Yhdysvaltojen ensimmäinen baseballin ammattilaisjoukkue. Columbus on Ohion osavaltion pääkaupunki. Tennessee. Tennessee kuuluu Yhdysvaltojen etelävaltioihin, eli eteläisiin osavaltioihin. Tennesseessä on sekä vuoria että tasankoja. Nashville on Tennesseen osavaltion pääkaupunki. Alabama. Alabamassa oli muinoin puuvilla plantaaseja. Nykyisin se tunnetaan avaruusaluksista, joita rakennetaan Huntsvillen rakettikeskuksessa. Plantaasi. Plantaasi on iso maatila, jossa viljellään vain yhtä kasvia. Usein plantaasin sato myydään ulkomaille. Montgomery on Alabaman osavaltion pääkaupunki. Georgia. Georgia on Yhdysvaltojen itärannikolla. Suuri osa Georgiasta soveltuu hyvin maanviljelyyn. Siellä kasvatetaan persikoita ja maapähkinöitä. Atlanta on Georgian osavaltion pääkaupunki. Etelä-Karoliina. Etelä-Karoliina on pienin Yhdysvaltojen etelän osavaltio. Pohjois- ja etelävaltioiden välinen sisällissota alkoi täällä vuonna 1861. Columbia on Etelä-Karoliinan osavaltion pääkaupunki. Pohjois-Karoliina. Blue Ridgen vuorijono kulkee Pohjois-Karoliinan länsiosassa. Vuoret ovat saaneet nimensä metsien sinertävistä männyistä. Raleigh on Pohjois-Karoliinan osavaltion pääkaupunki. Florida. Floridan ilmasto on kuuma ja aurinkoinen. Floridassa käy joka vuosi miljoonia matkailijoita Walt Disney Worldissa, joka on maailman suurin teemapuisto. Tallahassee on Floridan osavaltion pääkaupunki. Tervetuloa maailmanmatkaajan merilinjalle! Matkasi kesti 13 päivää. Tervetuloa Afrikkaan! Passisi on leimattu. Gorilla. Gorillat asuvat sademetsissä läntisessä Afrikassa. Kun urosgorilla on vihainen, se murisee ja takoo rintaansa. Flamingo. Flamingot elävät suurina yhdyskuntina järvien rannoilla ja soilla. Ne kahlevat matalassa vedessä pitkillä jaloillaan ja siivilöivät nokkaansa pieneliöitä. Kirahvi. Kirahvi asuu Afrikan ruohoa kasvavilla tasangoilla. Kirahvi on maailman korkein eläin. Se pystyy hamuamaan lehtiä isojenkin puiden latvoista, koska sillä on pitkä kaula. Leijona. Leijonat asuvat ja saalistavat Afrikan savanneilla.
Leijonan hurja karjahdus kuuluu kilometrien päähän. Norsu. Afrikan norsu on suurin maaeläin. Pitkän kärsän avulla norsu kerää lehtiä ja hedelmiä. Sillä se myös ruiskuttaa vettä suuhunsa. Victorian putoukset. Paikalliset asukkaat kutsuvat Victorian putouksia ukkostavaksi savuksi, koska putousten vesi jylisee hurjasti ja nostaa ilmaa sumua. Busmannit. Nämä busmannit asuvat Kalaharin aavikolla. He metsästävät villieläimiä ja keräävät myös luonnonkasveja ravinnokseen. Afrikka. Afrikka on iso ja kuuma maanosa. Siihen kuuluu 52 maata. Pohjoisessa on Sahara, maailman suurin aavikko. Etelässä on sademetsää ja ruohoaroa, joilla asuu paljon erilaisia eläimiä. Aavikko. Aavikko on kuiva alue, jossa sataa hyvin vähän. Yleensä aavikolla on päivällä kuuma ja yöllä kylmä. Sademetsä. Sademetsä on rehevä metsä, jossa on tiheässä puita. Sademetsiä on tropiikissa, missä ilma on kuuma ja sateinen. Paikat. Etelä-Afrikka. Etelä-Afrikan tasavalta on Afrikan eteläkärjessä. Maaseutu on hyvin kaunista. Etelä-Afrikan kaivoksista saadaan kultaa ja timantteja. Pretoria on Etelä-Afrikan pääkaupunki. Etäisyys. Tämä matka kestää 8 viikkoa. Tämä matka kestää 2 tuntia. Tämä matka kestää 16 tuntia. Lesotho. Vuoristoinen Lesotho on kokonaan Etelä-Afrikan tasavallan sisällä. Monet Lesoton asukkaat käyvät työssä Etelä-Afrikassa. Maseru on Lesoton pääkaupunki. Tämä matka kestää 3 tuntia. Swazimaa. Swazimaa on pieni kuningaskunta eteläisessä Afrikassa. Siellä on paljon jokia, joista saadaan vettä hedelmien ja sokeriruoan viljelyyn. Kuningaskunta. Kuningaskunta on kuninkaan tai kuningattaren hallitsema maa. Tämä matka kestää 2 tuntia. Babane on Swazimaan pääkaupunki. Mosambik. Mosambik on Afrikan itärannikolla. Monet asukkaat ovat maanviljelijöitä. He kasvattavat teetä, hedelmiä ja sokeriruokoa. Pääkaupungin Maputon satama on Afrikan suurimpia. Maputo on Mosambikin pääkaupunki. Tämä matka kestää 8 tuntia. Zimbabwe. Zimbabwen pohjoisrajana on Zambesi-joki ja valtava Karibajärvi. Zimbabwen asukkaat viljelevät maissia, tupakkaa ja puuvillaa. Harare on Zimbabwen pääkaupunki. Tämä matka kestää 14 tuntia. Botswana. Kalaharin aavikko peittää suuren osan Botswanasta. Maan pohjoisosassa on Okavangon suuri suoalue, jossa lukuisat linnut ja villieläimet viihtyvät. Suo. Suo on kostea ja usein mutainen alue, jossa on sekä kuivia paikkoja että vettä. Soita on hyvin monenlaisia.
Gaborone on Botswanan pääkaupunki. Tämä matka kestää 11 tuntia. Namibia. Suurin osa Namibiasta on kuumaa ja kuivaa aavikkoa. Namibian länsirannikkoa reunustavat hiekkadyynit, jotka ovat maailman suurimpia. Hiekkadyyni. Hiekkadyynit ovat isoja hiekkakinoksia, joita on aavikoilla ja hiekkarannoilla. Tuuli kerää niihin hiekkaa. Windhoek on Namibian pääkaupunki. Tämä matka kestää 10 tuntia. Sambia. Sambia on Afrikan eteläosassa. Kuuluisat Victorian putoukset ovat Zambesi-joessa, joka virtaa Sambian etelärajalla. Lusaka on Sambian pääkaupunki. Tämä matka kestää 15 tuntia. Malawi. Malawi on kapea ja pitkä maa eteläisessä Afrikassa. Maan pohjoisosassa sataa hyvin vähän, joten kuivuus on usein vakava ongelma. Malawissa on iso Nyassa-järvi, josta monet asukkaat saavat ravinnokseen kalaa. Kuivuus. Kuivuus on seurauksena, jos ei sada pitkään aikaan. Silloin maa menettää kosteutensa ja vedestä on pulaa. Lilongwe on Malawin pääkaupunki. Tämä matka kestää 2 tuntia. Angola. Angolan pitkällä rannikolla on paljon kalastajakyliä. Kalaa pyydetään myös ripustamalla verkot rannalta pitkiin riukuihin. Luanda on Angolan pääkaupunki. Tämä matka kestää 14 tuntia. Tansania. Tansania tunnetaan suojelualueista, joissa norsut, leijonat ja monet muut villieläimet elävät vapaana. Kilimanjaro on Afrikan korkein vuori. Tämä matka kestää 12 tuntia. Kenia. Keniassa on paljon kuivaa savannia, missä laidunnetaan karjaa. Etelän ruohoaroilla käyskentelee leijonia, norsuja ja muita villieläimiä. Savanni. Savanni on avoin aro, jossa kasvaa pitkää ruohoa ja vain harvassa puita. Savannit ovat yleensä kuivia ja kuumia. Nairobi on Kenian pääkaupunki. Tämä matka kestää 10 tuntia. Uganda. Ugandassa on paljon soita ja järviä. Maanviljelijät kasvattavat maissia, papuja ja bataatteja. Maassa viljellään myös kahvia, jota viedään ulkomaille. Kampala on Ugandan pääkaupunki. Tämä matka kestää 5 tuntia. Ruanda. Ruanda on pieni maa, jonka läpi kulkee Itä-Afrikan hautavajoama. Hedelmällisillä rinteillä viljellään kahvia ja teetä. Kigali on Ruandan pääkaupunki. Tämä matka kestää 2 tuntia. Burundi. Burundi on pienikokoinen maa päivän tasaajan tienoilla. Burundissa asuu 2 heimoa, Hutut ja Tutsit, jotka ovat sotineet keskenään monta vuotta. Bujumbura on Burundin pääkaupunki. Tämä matka kestää 2 tuntia. Kongo. Kongo on Afrikan kolmanneksi suurin maa. Kaivoksista louhitaan kuparia, sinkkiä ja muita metalleja. Ne viedään laivoilla Zaire-jokea pitkin merelle ja ulkomaille. Kinshasa on Kongon pääkaupunki. Tämä matka kestää 31 tuntia. Kongo. Kongo on Länsi-Afrikan kuumimpia maita. Sen pinta-alasta suuri osa on sademetsää. Mahtava Zaire-joki muodostaa osan Kongon rajasta. Brazzaville on Kongon pääkaupunki. Tämä matka kestää 6 tuntia. Gabon. Gabon sijaitsee päivän tasaajalla Länsi-Afrikassa. Sen ilmasto on kuuma ja kostea. Gabonin pinta-alasta valtaosa on tiheää sademetsää. Libreville on Gabonin pääkaupunki. Tämä matka kestää 7 tuntia. Kamerun. Kamerun on päivän tasaajan lähellä, Afrikan länsirannikolla. Maan eteläosassa on metsää ja siellä sataa paljon. Pohjoinen on kuivaa, lähes aavikkoa. Yaoundé on Kamerunin pääkaupunki. Tämä matka kestää 9 tuntia. Päivän tasaajan Guinea. Päivän tasaajan Guineaan kuuluu Biokon saari sekä sitä isompi alue Afrikan mantereella. Suurin osa maasta on rehevää sademetsää. Manner. Saarilla asuvat sanovat lähintä isoa maa-aluetta mantereeksi. Manner tarkoittaa myös maanosaa.
Malabo on päivän tasajan Guinean pääkaupunki. Tämä matka kestää 2 tuntia. Haluatko varmasti lopettaa?